Hei, nimeni on Minna Kanta. Haluan sinun muistavan tämän minusta. Synnyin keväällä 1844 Tampereella Puutarhakadun numerossa kahdeksan. Kasteissa sain nimen Ulrika Wilhelmina. Vanhempani olivat Gustaf Wilhelm Johnson, joka työskenteli mestarina Finlaysonin puuvillatehtaalla ja Lovisa Ulrika. Anna kun kerron sinulle siitä, kun muutimme Kuopioon. Olin yhdeksänvuotias ja isä oli saanut hoidettavakseen Tampereen lankakaupan. Kävin Kuopiossa työväen tyttökoulua ja ruotsinkielistä frouvasväen koulua. Sitten jatkoin Jyväskylään seminaariin. Kuvassa olen alarivissä kolmas vasemmalta. Tässä on mielenkiintoinen tarina minusta, Haaveilin itsenäisen naisen urasta, mutta rakastuinkin luonnontiedon opettajaani Johan Ferdinand Kanthiin ja menimme naimisiin vuonna 1865. Saimme seitsemän lasta. Esikoisemme Anni syntyi 1866, seuraavat parin vuoden välein ja kuopuksemme Lyyli syntyi 1880, vähän Ferdinandin kuoleman jälkeen. Kuvassa lapset perheineen Maijun ja Veikko Vuorisalon kihlajaisissa. Muutin lasten kanssa 1880 Kuopioon. Se oli todella raskasta aikaa. Otin hoitaakseni edesmenneen isäni lankakaupan ja nostin sen jaloilleen. Vapaa-ajallani kirjoitin ja pidin Minnan salonkia, jonne kokoontui kirjallisuudesta kiinnostuneita henkilöitä ja myöhemmin tunnettuja kirjailijoita. Kuvassa on menossa skruuvipeli. Yksi saavutuksistani oli vapaita aatteita nimisen lehden toimittaminen yhdessä A, B, Mäkelän kanssa. Sensuuri haittasi usein lehden ilmestymistä ja kerran koko painos takavarikoitiin. Kiitos, kun kuuntelit tarinani, toivottavasti se antoi voimaa.